vitoskytkentä, jota kruunukytkennäksikin kutsutaan. Meillä on tämmöinen kytkin, jossa on kaksi vipua ja tämä voidaan sijoittaa yhteen pisteeseen. Kytkintä, kun painetaan toista vipuun, niin saadaan valo syttymään. Ja sitten kun painetaan toista vipua, niin toinen valo syttymään. Ja vastaavasti saadaan valo sammutettua ja toinenkin valo sammutettua. Sytytettyä, ja vielä toinenkin sytytetty. Ja tässä on lopuksi sitten kytkentäkuva ja asennuspiirustus.